suositeltu niille, joiden lempiväri on paskanruskea. Minä olen Ana ja toistepäin Ana. Tämä on minun originaalinen tarinani. Tyttäreni ja minä olimme sukua linnuille. I can believe I can fly. Mutta emme osanneet lentää. Ainoa asia mitä kadun on, että ostin smurfilimun. Se mitä en kadu on, että pääsin opettamaan sinua. Nyt taivutetaan! Ei veny enempää! Taivutetaan! Eiku oikeesti! Tyttäreni pääsi kasvamaan järkevien ihmisten seurassa. Eiku ei mulla vielä maski oo. Kävi hoppaa! Tutetaan! Kanuna! Minä olen tärkeä. Olis kiva tietää kuka mäkin oon. Ja kun kukaan ei seurannut Lorea, niin kukaan ei tiennyt keitä he olivat. Kun sanoin, että kadun ainoastaan sitä limua, niin en kiellä, etteikö se yksi kohtaaminen vähän harmita. Onko nähän mun hieno taito? Siitä se alamäki sitten alkoi, vaikka minä olin tasaisella maalla. Yritin vielä kerran, mutta arvaa, tuliko vastaan taas semmonen superpro. Mitä sinä simulkaat, saatana? Pakko myöntää, ettei se kovin hyvä päivä ollut. Jotain plotillista oli tapahtunut samoihin aikoihin, mutta ketä kiinnostaa? Vaikka olin sairasvuoteella, niin oli kyllä pakko kehua näitten laatua. Näillä pystyi lentämään. Ei ollut illat tylsiä. Taivas on ihan jees. Pidin valokuvissa yleensä alternative skiniäni. Mutta menetin kaiken, mutta en voi vielä luovuttaa! Ei olisi kuitenkaan pitänyt tilata asettani Hongkongista. Ai mun perse! Sivulle vartio! Ihan sama juttu kuin viime kerralla. Joo, alkaa vähän sanat loppuun. Apua, ei!